Moikka! Ekana laitetaan ratsastusvaatteet. No, sit mä kuvasin vähän pätkää, kun mä yritän laittaa näitä mun jalkaan, mut ei se oikein onnistunut. Tallille! Seuraavaksi pitikin hakea rakkain ponski. Ja tässä kuuluu siis näitä ääniä sitten. Harjaillaan. Satula meni tosi hyvin. Mäshi. Tää on mun lemppariosuus kuvata. Tässä kuuluu hyvin ASMRit ja nää. Niin toivottavasti kuulette myös mun puheen. Ja sit pari herkkuu. Joo, sain pussukan auki. Sitten siinä poni. Taitaa vettä vähän. Joo, ei oikein lämpinyt se vesi, niin kesti vähän. Tai aika kauan, mutta joo, tässä sekoitellaan vähän. Ja kannattaa sekoittaa kädellä, ei kannata ottaa mitään keppiä. Oho, siinä vähän leves. Ja se vähän ärsti. Sitten mä lisäsin heinät, kun se oli jo turvonnut. Tämä video on siis kuvattu ratsastuksen jälkeen. Ja joo, sekoittelen tätä. Sofilla kesti ihan sikakauan syödettää. Ja no, joo, siinä se nyt olikin ihan niin noissa jo odotti, vaikka ennen oli ratsastus. Ennen sitä oli vielä ratsastus. Ja sitten laitettiinkin suitset. Mä näkyy nyt aika huonosti, koska kaverin naama ei saa näkyä. Ja joo, mäkään en oikein halua, että mun naama näkyy. Mutta tässä on vielä vähän Sofiita, kun se on valmis ja check. Ja karvaa lähti kyllä ihan sikana. Sitten kaveri meni selkään ja talutin sitä. Tässä menenkin jo mä. Pientä ravia. Kaveri oli tosi hyvä kuvaamaan. Ja sitten tästä tuli pari askelta laukkaa, mutta pieni sammahdus siinä lopussa, niin en saanut enää sitä laukkaan. Mutta horjahdinkin vähän. Sitten oltiin tallissa jo kotona. Sitten tässä on vielä pari kuvaa. Sitten sekoilu. Joo, se ei onnistunut. Sen pitäisi olla tällainen. Mutta se ei nyt onnistunut ja ei haittaa. Hyvin meni. Sitten vielä mäshi. Lopulta poni oli niin onnellinen. Kyllä huomaa. Ansaittu herkkumehu. Oli kyllä niin hieno. Oli kyllä parhain kerta ikinä, kun oli vielä uusi kaverikin mukana, joka ei ole aiemmin ollut ja oli tosi hyvä ratsastaja. Sitten karsina, sitten tarhaan. Joo, tässä tarhaan viemisessä kesti, koska kaveri halusi, että mä kuvaan sen ja sitten piti vaihtaa vielä porttiakin, koska noin isommat hevoset tuli tohon, niin joo. Kaverin naama ei saa näkyä, niin jos siinä ei näy, niin se on hyvä. Niin. Älä tuo siitä, koska joo, tuossa oli vielä ongelma, kun piti vaihtaa suuntaa, niin mä vähän huusin tolle kaverille, että älä mene siitä, niin sitten mentiin tosta. Tässä on vielä yksi kuva. Sitten oltiinkin lähes kotiin. Kiitos kun katsoit, tää päivä oli ihana. Ja kiitti kun mun kaveri oli auttamassa ja ratsastamassa. Tässä vielä kotoa kuva Jeristä. Moikka!